Muistatko kun noustiin silloin pyörän selkään sanoit et mitään pelkää illoin mentiin tuulispäiden lailla. Kylän raitti väisti meitä tarakalla enkeleitä ne varjelivat meidät pahimmalta. Ilman käsiä kohtaloa ohjattiin. Kypärää tai päätä vailla kurviin poljettiin, mut ei huolta, me ei voitais kuolla. Kentän laitaan pyörättoimme, salajoimme, tupakoimme, unelmoimme, meidän oli laaja yötön yö. Ilman käsiä kohtalo vei kuin huvitti. Tuuli päin pläsiä ja vatsaa kutitti, mut ei huolta, me ei voitais kuolla. Brasilia. Aivan loistava. Se taituruissa luovuus. Brassit on mullekin ykkönen. Sain keltaisen paidan 86 kisoissa. Sokrates, Chico ja Falcao. 5 mestaruutta. Samaan ei ole pystyneet Saksa. Saksaa mä en ole voinut sietää ikinä. En mäkään. Semmoista dieselin katkusta konefudista. Mitä sä sanoit? Sä sanoit, että Saksan peli on tylsää. Semmoista mekaanista tekemistä. Sä puhut roskaa. Koko Fudiksen sielu puuttuu. Tanssi, samba, fiilis. Siis preussilaisen marssirummu. Toi on niin klisee jätkä. Ootte te oikeesti nähnyt yhtään Saksan matsia? Saksa on luovin joukkue kaikista. Saksa pärjää, koska niillä on voimaa. Kenttä täynnä. Ei niillä ole koskaan ollut taitopelaajia. Älä nyt selitä. Saksan keskikenttä on legendaarinen, koska niillä on pientä taitoväkkärää. Pierre Littbarski, Thomas Hessler, Olaf Thon. Adolf Hitler. Joo, Saksa pärjää, koska Wehrmacht pelottaa koko joukkueen ja ne. Idiootit! Ootte te käynyt koskaan Saksassa? Saksa on paljon suvaitsevaisempi maa kuin Suomi, missä ei voida käydä edes yhtä fudiskeskustelua ilman, että vedetään joku kolmas valtakunta mukaan. Ensin sä vahtoot jostain natsien viiksivahat löyhkäävästä epäjalkapallosta. Ja nyt sä ootkin yhtäkkiä suvakki. Päätä jo. Okei, mä päätän. Mä oon rasisti. Mä en kestä yhtään teidän rotusta jätkää. Mitenkä niin meidän rotusta? En mä tiiä. Antaa olla. Itse änkäsit tähän keskustelemaan. Keskustele nyt sitten. Haha! FC Rummenigge! No, mikäs on homman nimi? Tuli vähän sanomista, ei sen kummempaa. Päätit sitten kaataa pöydän ja aloittaa tappelu. Ei kun mä tuuletin vaan. Ai niinku, mitä tuuletit? No sitä, että Saksa on paras, niinku Fudiksessa. Eikä oo, Hollanti on paras. Hollanti paras. Semmoset päälle sylkijät. Päälle sylkijät. Raikaan sylki Möllerin päälle 90-kisoissa. Hollantilaiset on muutenkin semmoista leukkaa sakkia. Tullaan kentälle takki auki ja sit hävitään kuitenkin. Mut eikö 88 Van Basten ja kumppanit tiputtanut Saksan EM-finaalista? Se oli kyseenalainen rankkari. Sitä paitsi Saksa voitti 90. Ja ne voitti koko maailman mestaruuden. Se oli tylsin finaali ikinä. Argentiina olisi kuulunut voittaa. Argentiina puolusti koko pelin ajan. Sitten ne toi kokonaisen sotilasjuntan Saksan rankkarialueelle. Nyt tietysti, jos semmoinen junttatoiminta kiinnostaa, sen ymmärtää. Mitä sä tarkoitat? Niin siis poliisijunttatoiminta. Kun poliiseja ootte, niin teitä varmaan kiinnostaa. Eiköhän me viedä tää ukko vähän rauhoittumaan. Hei, se oli vitsi! Se oli vitsi! Tollaiset vitsiniekat on niin nähty. Laimo niin suuttuu, jos mä joudun putkaan. Hei, onks tässä nyt mitään, mitä mä voisin sanoa, että mä voin vaan lähteä? Ei.
Tässä on sun omaisuus. Pitäisi vielä allekirjoittaa tämä lausunto. Lausunto? Niin, lausunto. Minkä takia olitte viimeinen putkassa? Eilisellä poliisipartio on tähän kirjannut oman näkemyksensä. Lauri Antero Palo... Ja late riittää. Lauri Antero Palo aiheutti baarissa tappelun, jonka takia poliisipartio hälytettiin paikalle. Paikan päällä Palo solvasi poliisia sotilasjuntaksi. Solvasi? No se oli vitsi. Ne väitti, että Argentiina oli paras 90-kisoissa. No niin, varmaan olikin. Hei, ne toi kokonaisen sotilasjuntan rangaistusalueelle. Ja Maradona oli paras pelaaja kautta aikojen. Jos ette nyt allekirjoita, tätä juttu menee käräjille ja jos häviätte, voitte saada rikosrekisterimerkinnän. No tämähän on hieno systeemi, että poliisi saa kirjoittaa ihan mitä huvittaa ja jos mä en allekirjoita, niin sit mennään käräjille ja bla bla. Tietääkö tämä proseduuri ei miellytä? No anna tänne, niin mä kirjoitan. Ai kävit yhdellä. Tässä sun viestissä lukee, että vaan yhdellä. No ei se ollut mun syy. No kenen syy sitten? No siellä oli pari kaveria ja... Oliko se niiden syy? Sä oot aikuinen mies. Sä päätät itse omista menoista. No ei, mutta siihen tuli poliisi ja... Poliisit? No, niin, no mä kaadoin vahingossa yhden pöydän ja... Kaadoit pöydän? Niin ja poliisi vei putkaa ja... No ei kukaan poliisi vie putkaa, jos on kaatanut pöydän selvinpäin. No se oli väärinkäsitys. Kävikö sä eilen siellä lääkärissä? No kävin. Ja sitten mä ajattelin, että mä käyn parilla sen jälkeen. En usko. Sä oot ollut ihan kännissä ja riehunut humalaspäissäsi. Hei Janna oikeesti, mä oon pahoillani, mutta mä oon koko yön maannut jossain putkan lattialla. Ei kiinnosta. Häivy siitä. Rummenigge! Latte? Latte! Se oot sä! Solis, oot sä ruvennut valmentaa jengi? En sentään. No ketä nää on? Ne on mun lapsi. Kaikki. Mulla on 6 lasta. Sulla on melkein fudisjoukkue. Hei, tuu mukaan pelaamaan. Joo. Tai no, on mulla tossa vähän urheilujuomaa, jos istutaan hetki. Lapset! Voisitte mennä nyt vaikka välillä vähän kotiin syömään. Ja sanokaa äitille, että mä tuun vähän myöhemmin. No ainakin pysyy kunnossa, kun pelailee noitten lasten kanssa. Mites, onko sun lapsia? Ei oo. Mä kävin lääkärissäkin sen takia ja eilen tuli tuloksia. No, mitäs lekuri? Mitäs se? Jotain juttuja sit tuli esille. Muhun liittyviä. En mä tiedä. Oot sä väsynyt, kun sulla on noin paljon lapsia? No onhan mä rehellisesti sanottuna ihan puhki. Kaikki yöt pelataan semmoista sänkytetristä. Sänkytetristä. Niin. Kuka nukkuu missäkin ja missäkin asennossa. Jaa. Mukulat tunkee meidän sänkyy pinoja poikittain, niin välillä tulee vaillettua ties minne nukkumaan. Arvaa, onko saanut viime aikoina?
Tarttis lomaa. Tai ees omaa aikaa. No ihan sama juttu. Ei oo oikein mitään omaa enää. Sen jälkeen kun FC Rummenikke lopetti, yhtäkkiä huomaattiin, että ei ole tullut pidetty yhteyttä kehenkään. Törmäsin Maakallio tuossa vähän aikaa sitten. Kaverin häissä. Se on pappi nykyään, tiesit? Joo, siitä oli juttu lehdessä silloin, kun se aloitti täällä. Se on varmaan nytkin messuamassa. Nythän on sunnuntai. Pitäisikö lähteä moikkaamaan? Loistoidea. Mennään hakemaan se pussikaljalle. Se oli vaan vitsi. Ei kai papit nyt mihinkään pussikaljalle. Lähtisköhän se? Eihän sitä tiedä. Kello on 11, ehditään vielä ehtoolliselle. Pappi tarjoaa viinit ja me oluet. Kirkko-oluet. Kristuksen veri. Joo, tän jälkeen. Kristuksen veri. Kyllä tätä jotenkin kaipaa. Vapaa herra elämä. Tai pitäisikö ennemminkin sanoa herrasta vapaata elämää? Niin vaan rouvasta vapaata. Muistatteko jätkät, milloin olisitte viimeksi istuneet näin pussikaljalla? Ei hiivatti jätkät. No. Mä joudun lähteä. Mikä nyt? Mulander, mun kollega, se on aina saikulla. Mulander. Tää on varmaan 3. kerta tässä kuussa. Mä joudun lähteä paikkaamaan. Saa vetää nuorten aikuisten raamattupiiriä. Aiheena kolossalaiskirje. Kylläpä kuulostaa kolossaalisen hauskalta. No, on siellä keksiä. Hei, mulla menee tässä pari tuntia. Ilmoittakaa minne päädytte. Koetan tulla sitten perässä. Kyllä pitäisi papinkin muistaa pyhittää lepopäivä. Se oli nopea visiitti. Ehkä se tekee toisen tulemisen vielä. Tiesit sä, että Lymy asuu tässä aika lähellä? Lymy? Mä en oo kuullut siitä mitään vuosia. Pitäisikö lähteä moikkaan? Se on sen saman Liinan kanssa, jonka kanssa se oli jo silloin. Lymy pelkää sitä kuin ruttoa. Pate, tän kanssa me tarvii toimia salamyhkäisesti. No mä yritän päästä tulemaan illalla. Mutta luultavasti en pääse. No koska pitää hoitaa tätä puutarhaa. No mut mähän hoidan tätä just nyt. Mene sä vaan niitten ystävies kanssa. Ei Lymystä ole hommiin. Ai miten niin ei oo? Koko päivän on raatanut. Pane mies asialle ja itse saat hoitaa loppuun. Lymy! Lähde kaljalle. En mä voi. Mun pitää tänään vielä kitkeä. Joo, ja mun pitää itkeä, jos et sä lähde. Ei olla nähty moneen vuoteen. Mm. Joo. Mm. Siis mitä ihmettä? No Lymy lähti jonnekin. Vihdoin. On se kyllä niin ärsyttävää, kun mies ei ikinä käy yhtään missään. Luuhaa vaan nurkissa kuin joku pölypallero. Niin. No mitä isäntä? Mitä oot tehnyt viime aikoina? Kaikenlaisia pihahommia. Pihahommia? Kukkapenkki, porkkanoit ja perunoit. Mitä sais olla? No oisko jotain kuplivaa ja raikasta? Jotain kesästä. Joo.
Pari kesästä skumppaa, kiitos. Selvä. Hyvä valinta. Todellakin. Miksi sulla roikkuu verkon päällä kaulassa? No eikö aina pidä olla vähän verkot vesillä? No siinä on täysin oikeassa. Näin, olkaa hyvät. Kiitos. Hei, saatko me pari sellaista pientä varjoa siihen kanssa? Joo. Totta kai. Hei, saisitko mä mieluummin sen pinkin? Mikä jo tein. Kiitos. Näin, olkaapa hyvät. Kiitos. Jätkät, kattokaapa tonne. Romis ja Rämys. Asuuko ne vieläkin tuolla? Muistatteko jätkät, kun mentiin nuorena 4 päällä? Romis istui tankilla, Rämis ajoo, Late istui toisena penkillä ja mä pelkäsin tuolla tarakalla. Teillä on hieno kyltti. Meille tulee parempi tuohon uuteen talliin. Pienkonekorjaus YMS. Mitäs toi YMS meinaa? No, tulkaa jätkät messiin. Ottakaa jätkät ponua. Romis, se on Kalvadosta, eikä mitään ponua. Tää on meidän pääelinkeino. Romis. Ai niin. Oletteko te jätkät muuten futista vielä pelannut? Ei, kyllä se jäi Rummeniggen aikoihin. Mitäs jos laitettaisiin häntsät pystyyn? Joo, nimenomaan. Nuoret aikuiset, Raamattupiiri kokoontuu tänään seurakuntakodin takana. Mitäs tää nyt on? No tää on futiskrokettia. Tää? Meillähän piti olla Raamattupiiri. No niinpä, mut kato herra pastorin mielestä se oli vähän niinku turhaa. Turhaa? En mä oo sanonut, että on mitenkään turhaa. Tää on tämmönen käytännön harjoitus. Elämä on matka ja välillä kuljetaan tuommoista ahtaista porteista. Mulanderin kanssa ollaan käyttää Raamattua läpi. No, tän idea onkin nimenomaan se, että ei ole nyt liian teologista ja tää itse asiassa toimii paljon paremmin, jos pappi ottaisi paikalla ollenkaan. Että kun saatte homman valmiiksi, pelit pelattua, niin viekääs tonne nuorisotyön kaappiin. Kyllä sä tiedät, mistä se löytyy. Siis tää on niin maakalliota. Joo. Oispa kuullut, mitä se puheli tänään kirkossa. Jotain ihan sekavaa Saksan fudismaajoukkueesta. Saarna kesti 2 minuuttia. Ei vitsi. Mites, onks kukaan kuullut Robbista mitään? Niin siis, jos ruvetaan pelaamaan, niin kyllähän Robbi tarvitaan. No aina sitä tuolla kylillä näkee. Silloin muuten aina joku uusi muija mukana. Niin sama meininki jatkuu kuin aina ennenkin. Joo. Mitäs se muuta? No, mennään kattoo. Kello on yli 2, niin tuolta baarista se muuten varmaan taitaa löytyä. Otetaan Kalvados matkaeväksi. Hei, pappi pääsi vapaalle. Tuu baariin. Ai miten niin, et usko? Hei, mä oon kova pelaamaan. Sitä paitsi kyllä mun nyt jotain täytyy tän kropan eteen tehdä. No todellakin, sä olet kovassa kunnossa. Meillä on muuten jengi, FC Pultari. Voitettiin eilen AC4-apila ennen kuin tavattiin sun kanssa. Ai, 4-apila. Mikäs se on? Irkkupupi-jengi. Irkkupupi. Hei, tiedätkö, mä olen asunut joskus pari vuotta Irlannissa. Ai jaa, okei. Robbi! Jätkät! Jätkät!
Latekin on tulossa. Se läks vaan vaihtaa paitaa. Se vietti viime yön putkassa. Tarja, pistä kierros. Kippi Slancha. Mitä? Slancha. Siis se on kippis irlanniksi. Mä olin siellä pari vuotta duunissa. Mitä hommista teet? No mä tein vähän sitä sun tätä. Olin nosturis korkealla. Kesällä palo ihan punaisiksi. Toi on muuten Lymy. Se sai nimensä, kun... Muistatteko muuten, miten Lymy sai nimensä? Oikea nimi on Tero Lyly Tuominen. Oltiin kerran naapurissa omenavarkaissa ja heti naapurisedälle kiinni. Joo, se antoi ihan hiivatin kovia luunappeja. Muut päästiin karkuun, mutta Lymy joutui jäämään sinne puun taakse piiloon koko yöksi. Ois vaan karttanut heitä tulla pois sieltä piilosta. Mut sä kuitenkin vältyit luunapilta. Kun en edes välttynyt. Ensin sitten naapuriukolta, kun se tajusi, että mä olin omenavarkaisia. Sitten vielä pääsi kotiin. Iskäät sen takia, kun oli pelästynyt. Ja sä oot pappi vai? No, vielähän tää täällä mukana roikkuu. Voisit sä vihkiä mut ja Robin vaikka tässä ja nyt? Ihan ekaksi pitäisi täyttää semmonen avioliiton esteiden tutkintalappu. No onks sulla mukaan Robin jotain semmosia avioliiton estoja? Pitäisikö vertaa selvää, minkälaisia estoja mulla on? Ootko sä pelannut sillä? En mä oo sellainen pelimies kuin Roppi. Tarkoitin futista. Sun rikki mennyt jalkaasi. Joo, mä Tuen kanssa kokeillut vähän pelailla. Sellainen höntsä voisi olla oikeesti kivaa. Kerettiin jo Laten kanssa vähän jutella asiasta. Ei Liina, mua mikään höntsäämään päästä. Sen duunin säijät juoksee jotain maratonia ja harrastaa triatlonia. Pitäis sulla enemmän niin kuin ne ja tehdä jotain tavoitteita. No keksitään tavoite. Ei mitään höntsää. Hei! Osallistutaan johonkin turnaukseen. Niin viet kato mitalit sitten kotiin. Joo! Rummenikke pystyy. Tarja, oisko se on nettiin lailta? Päästäisikö kattoo? No Roppi, sulle mulla on näköjään tänään ihan kaikkea. Ilmaisia juomia ja... Kiitos. Elokuussa on tällainen pikkukenttäturnaus. Kentällä 6 pelaajaa ja maalivahti. Joo, kuulostaa hyvältä. Ilmoita meidät sinne. Tarvitaan se veska ja ainakin pari vaihtoehtoa. Eihän mä kukaan enää jaksa juosta. Ja kyllä me nyt jotain tyyppejä löydetään. Turnauksia on 1,5 kuukautta aikaa. Jätkät tarvii varmaan alkaa treenaamaan. Jätkät, tästä tulee vielä kova juttu. Ihan mahtava. Tarjoako Tarja Talo kierroksen tämän kunniaksi? Voidaan tuoda tänne sitten pokaali säilöön. Joo, ei tarjoa. Ja joku voisi maksaa se edellisenkin. Ole hyvä. Joo. Minä maksan vanhan kierroksen ja tilaan uuden. Tyypit tässä jutussa on nyt ammattikieltä käyttääkseni johdatuksen maku. Uudelle uljalle tulevaisuudelle. Rummenikke! FC Pulteri! Ja meitä on vaan 3. Missä kaikki muutto? No se olisi laittoa, että se joutui lähteä lapsen kanssa päivystykseen, korvasärkyy tai jotain. Pappi on joutunut taas tuuraa sitä Mulanderia jossain kissaristiäisissä ja Lymy. No, Liina on pakottanut sen puutarhamessuille. Puutarhamessuille, aikuinen mies. Mites Roppi? Sori jäpät, mä oon myöhässä. On ollut vähän uniongelmia ja kohtaa noi lääkkeet, niin välillä vähän vaikea herätä. No mitä me nyt tehdään? Ei meitä on riittävästi, emme saada kunnon pelejä aikaa. Pyydetään noin vastustajaksi. No onhan toi nyt parempi kuin ei mitään, mutta tuskin niistä on hirveästi mielen vastusta löytyy. Hei frisbeen heittäjät! Tuutteko te pelaa?
Kiitos pelistä. Hei, kiitti itsellesi. Mä katsoin noita sun peliliikkeitä ja sä voisit ehkä antaa mulle vähän tukiopetusta. Sori, mutta mä oon kyllä varattu. Ei se mitään haittaa. Mua kiinnostaa vain sun puhelinnumero. Hei, entäs sun kaveri? Onko siellä puhelinnumero? Otettiin sitten ihan huolella turpaa jotain liitokiekkoilijoilta. Ei ole mitään asiaa mihinkään turnaukseen. Tiedättekö jätkät, mitä mä oon miettinyt? Arvatkaa, mitä me tehdään. Vedetään pervetiiniä. Niin kuin Saksa finaalissa 54. No se oli vaan huhu. Eikä siitä ole mitään todisteita. Eikä me mitään vedetä. Ei todellakaan. Ei edes palloa maali. Joo, mutta me hommataan valmentaja. No mistä sä nyt yhtäkkiä sellaisen revit? No, mulla on suhteet. Tehdään sillä tavalla, että tullaan kaikki samaan aikaan huomenna paikalle. Mä soitan kaikki lintsarit läpi vielä. No mitä? Olut on hyvä palautusjuoma. Se on ihan tehty tieteellinen tutkimus. En ole koskaan vastustanut tiedettä. Mitä tää on? Keitä te ootte? Toi on Lothar Matteus. Ja mä oon Pierre Litbarski. Ja sä oot Mulander. Pastori Mulander, eikö vaan? Mitä sitten? Miksi sä oot tänään töissä? Mulla on sairasloma. Mikä sulla on? Työuupumus. Työuupumus. Aikuinen mies. Tytöt. Kuvaa toi Romis. Mulander! Nyt pastori kokeekin ihan oikeesti ihme parantumisen. 1,5 kuukautta sä käy kiltisti töissä, vaikka sulla olisi Ebola. Tai spitaali. Sehän sopii Yksikin sairaslomapäivä. Niin noi kuvat, ne lähtee kirkkoherralle ja kirkkovaltuustoon. Että nähdään näiltä, missä se sun sairaus on. Ja Paaville. Ja vaikka Haakin tuomioistuimeen. Tytöt. No näitä. Tuliko hyvä maskua? Oho. Täydellistä. Jos mä joskus menen naimisiin, niin suthan mä otan kuvaamaan. Haista itse. No niin, jätkät! Tulkaa kaikki tänne! Terve! Tässä on Snackers, meidän uusi valmentaja. Ja Abi, meidän uusi kärkihyökkääjä. No, mutta siis Robinhan piti olla kärkkenä. Eikä mitään kärkeä tänne kaivata, vaan maalivahti. Api on 100 vuotta teitä nuorempi ja juoksee kuin kaselli. Api menee kärkeen. Ja näiden treenien aikana minä katson, kenestä teistä leivotaan uusi maalivahti. Kuka sä oikein olitkaan? Snackers, teidän uusi valmentaja. Ja millä valtuuksilla? Siis Snackers on valmentanut paperitehtaan jengiä silloin, kun ne voitti työporukoiden puulaakisarja. Olen valmentanut myös muutamaa naisjoukkuetta. Siis naisjoukkuetta? Älä sinä yhtään irvaile. Moni naisjoukkue pyyhkistelee nurmea. Meillä on vielä paljon tehtävää. Kuka sä oot, Abi? Me ollaan kaikki kavereita tässä, niin voisit vähän kertoa itsestäsi. Abi on meillä tehtaalla siivoojana. Ja ahkera mies kuin mikä. Mutta ei kyllä puhu suomea vielä sanaakaan. No entäs sitten taktiikka ja muut? No taktiikka on se, että te muut puolustatte. Ja pistätte Apille palloa jalkaan. Siinä ei montaa kieltä tarvita. No niin, ei muuta kuin peliä sitten. Aika juoksee ja ukot näköjään ei. Toppi on näköjään nukkunut pommiin taas. Sillä on vähän uniongelmia. Siinä me nyt taas sitten oltiin. FC Rummenikke. Jännä, miten sitä vuosienkin jälkeen tuntee jonkun tyypin ihan vaan hahmosta.
tavasta juosta, kääntyä, syöttää tai laukua. Abi on ihan mahdoton puolustaa. Taitava kaveri. Oh. Kaiken, minkä olen oppinut elämästä, olen oppinut jalkapallosta. Niin sanoi aikoinaan kirjailija Albert Camus. Musta tuntui, että olin oppinut elämästä jo yhtä ja toista. Samoin futiksesta. Samalla oli outo tunne, etten ollut oppinut kummastakaan yhtään mitään. Jalkapallo on kuin happi, jota Argentiinan on saatava hengittää. Paljon. Niin sanoi puolestaan Maradona. Siltäkin musta tuntui, että just nyt oli saatava happea. Viime aikoina juuri hengittäminen oli tuntunut jotenkin vaikealta. Oli vaan hyvä saada olla kentällä ja antaa ilman vapaasti virrata. Kiitos kaverit. Treenit on tältä päivältä ohitte. Rehellisesti sanottuna pelkäsin pahempaa. Mutta kyllä tästä joukkue vielä saadaan. Api, sinä pysy kärjessä. Pappi, sinä menet maaliin. Maaliin? Minä en mä koskaan aikaisemminkaan ollut maalissa. Sä olet selvästi heikkokuntoisempi tästä porukasta. Ja sä olet puhetyöläinen. Pystyt hyvin ohjeistamaan puolustusta. Niin, ja sullahan on ollut vuosien kokemus sielujen pelastamisesta. Onhan tommosen pallon pelastaminen nyt varmaan paljon helpompaa kuin kadonneiden sielujen. Rämis, sinä olet hyökkäämässä. Onko? Wow! Lymy, sinä olet piilokärki. Selvä. Ja Roppi, sinä olet libero. Sulla on hyvä tekniikka ja tarkat syötöt. Okei, kokeillaan. Tiedän, että se vaatii sulta vähän kuria. Kuria tää kaveri olisi tarvinnut jo aikoja sitten. Solis ja Romis, te olette laitapakkeja. Käytte kiinni ukkoihin kuin herhiläiset. Entäs mä? Salate, sä olet yleisvaihtomies. En viitsi asiaan mennä sen enempää, mutta sulla ei taida kunto olla oikein kohdillaan. No mut hei, kyllä se tästä vielä. Mutta samalla sä olet tämän joukkueen kapteeni. Kapteeni? Roppi on kapteeni. Sinä olet kapteeni ja sillä sipuli. Sä tunnet nämä kaverit paljon paremmin kuin mä. Sä pystyt tsemppaamaan niitä. Sun ensimmäinen tehtävä on huudattaa porukka. Okei jätkät. Tärkeintä ei ole se, että voitetaan. Tai se, että on hyvä joukkuehenki. Ja tärkeintä ei ole se, että on hauskaa, vaan mikä on tärkeintä? Reilu peli! No ei ole! Vaan se, että näytätte törkeän hyvältä säärisuojat jaloissa. Kattokaa omia sääriänne. Hei jätkät, me ollaan jo voitettu tää peli. FC! Ruoanelikke! Se oli autotallin ovi, se oli rautaverkkoaita. Paahtuneella nurmella 2 pientä paitaa. Se oli kalkitettu viiva 2 aidan seivästä. 2 liinun piirtoa koulun seinällä. Se oli 2 kookistölkkiä tai jalava puuta. Joku hölmistynyt aina jaksoi seisoa sen suulla. Se oli maali, se oli maali, se oli maali ja me oltiin sen tekijät. Se oli kaukaa vapaa potku, se oli maalin nedussotku. Se oli jägäs, se oli räkä, se roikkui pitkään ilmassa. Se oli Jumalan käsi, se oli ovella kuin piru. Suurempi kuin elämäsi ja se livahti kuin liru. Se oli puolustuksen moda, joku veine kahville. Se oli eka taikka toka, lisää tarvitsee. Se oli maali, se oli maali, se oli maali ja me oltiin sen tekijät.
luontoa ja taikaa, pelattu jo yli aikaa. Kuka ikinä sen saikaan, sai katsomon raikaan. Se oli kaunis kuin nainen, yhtä lailla oikkumainen. Enemmän vain kirveltää, toinen samanlainen. Se oli Platinin tai Peleen tai Jari Litmasen. Aina kun verkkoihin menee on aikaa juhlien, se oli maali. Se oli maali, se oli maali ja me oltiin sen tekijät. Joka jätkä on treenannut hienosti. Ja sanon tän suoraan sydämestäni. En olisi uskonut teistä noin motivoitunutta porukkaa. Siksi minulla onkin yllätys! Olkaa hyvä. Sain hyvän tarjouksen. No nyt on tutkapari. Kuinka se kyytiasia? Hei, jätä se meidän huoleksi. Ei ongelma. Se vei metelin pilviin, se toi kyyneleet silmiin. Kuin sievä näyttelijätär, se tarttui filmiin. Se oli huomattavan älykäs ja naisetkin hurmasi. Vei tunnelmaa ylemmäs ja helpotti kummasti. Kuin huumeet tai haaveet se miehen sekoittaa. Yhden pääsee lataan, pakko lisää saalistaa. Se oli maali, se oli maali, se oli maali ja me oltiin sen tekijät. No niin, herrat. Mähösen matkafirma tarjoaa saniteettivisiitti-mahdollisuuden luksusfasiliteeteissa. Sä saat kyllä liikenteen pysähtymään ilman tuota kylttiä. Jätkät, mulla on ihan älyttömän hyvä fiilis tästä. Käyt sä usein täällä? Vapaa viikonloppu. Mä oon nuorentunut ainakin 10 vuotta. Tuosta kaaresta voi päätellä. Riemukaari. Elämänkaari. No siihen katkesi elämänkaari. Kädet ei oo kissassa. Puuttuu enää, että joku puklais mun päälle, niin vois kutsua tätä perheenisän normipäiväksi. Pelataan jotakin. Menee aika nopeampaa. Mulla on tos kortit. Jätkät tänne, jako lähtee nyt. Hei ja kysykää Abi mukaan, josko pääsis porukkaan messiin. Hei Abi! Tuu pelaa pokkaa! Mä näin se viimeksi, kun mentiin kuselle. Abi jäi sinne kusipusikkoon. Ootko eksynyt? On se. Ja melko kaukana kotoa. Ja nyt taisit kyytiä vailla, niinkö? Ei ilmeisesti riitä, että pummit meidän rahoja joka päivä. Miksi et sä sano mitään? Etkö puhu suomea? Edes yhtä sanaa?
Siis meidän pitäisi kustantaa sun asuminen täällä. Ja sä et opettele yhtä sanaa sanomaan. Onks tää apina teidän seurassa? Mikä apina on? Mikä se sitten on, kun ei se oikein ihmiseltäkään näytä? Meillä on aika alkaa nyt! Ai! Hullu! Lähtekää nyt menee Nyt siitä. alkaa nyrkit heilumaan. Romis, puski. Romis, anna olla. Meillä on kiire. Anna nyt mä käyn vähän koppaamassa. Ai toi nyt sattuu, kun tuollainen mörkö lyö. Kyllä sulle, Robbi, siihen ainakin musta silmä tulee. No sehän olisi hyvä. Naisis herää sellainen hoiva vie. Miksi me muuten körötellään tämmöisillä typerillä kinttupoluilla? Vedä motarille! Me mennään pikkuteitä, koska tarkalleen ottaen, no... Tätä romukasaa ei ole katsastettu, niinkö? On tää katsastettu, totta kai, mutta ehkä noin 20 vuotta sitten. Voi helekkari rämis. Teidän piti hoitaa tää kyytiasia. Tää on taas näitä teidän jotain puolikriminaaleja sotkuja. Hoida ensi kerralla itse, jos ei kelpaa. Äijät hei, lopettakaa se kinaaminen ja ruvetkaa vaihtaa pelikamppeet päälle. Me oltiin myöhässä jo vartti sitten. Noniin, paikalla ollaan, pelit käyntiin. Te ootte hävinnyt jo. 6-0. Luovutusvoitolla. Hei, älä nyt selitä. Matkalla tuli ongelmia. Tää on tosi tärkeä matsi meille. Jos tää olisi tärkeä peli, te olisitte ajoissa. Aivan liikaa vastuuttomia joukkueita, jotka ei välitä aikatauluista mitään. No. Mä ainakin haluan kotiin nukkumaan. Teillä on huomenna peli 10, ootte ajoissa. Meillä oli huono onni tänään, mutta äijät, me ei hävitty mitään. Meidän lohkossa on 4 joukkuetta, joista 2 menee suoraan jatkoon. Ja 1 ottelupari pelasi tasan. Meille riittää, kun me voitetaan kaikki loput matsi. Nyt jokainen nielee pettymyksensä ja kerää itsensä. Meillä on huomenna matsi aamulla. Ollaan iskussa. Tänään oli pitkä päivä ja huomenna on vielä pidempi. Ei alkoholia, ei valvomisia. Nukkukaa hyvin. Rummenikke! Maistuuko? En mä taida viittiä. Kai sä kuulit mitä Snackers sanoi. Ei alkoholia. No, mä otan näkäräisen. Tulee paremmin uni. Niin no se on kyllä totta. Laita mullekin 1. Otat sä? Sori, mä unohdin. Sä oot muslimi. Mä otan. Pitääkö se muuten paikkansa, että muslimitkin vois juoda, jos laittaisi vaikka Koranin pään päälle niin, että Allah ei näe? Jotain, mitä mä jostain kuulin. Jotkut tekee. No eipä siinä. Kaikki uskot pitää kunnioittaa. Miten sä muuten tulit Suomeen? Tai siis mistä? Ei, sä voit näyttää. Sä oot Irakista. Irak. Syyria. Ai niin, sä oot Irakista tullut Syyrian kautta Suomeen.
Miksi sä joudut pakenemaan? Oot sä kurdi? Kurdi. No, abi no kurd. Sä oot varmaan nähnyt tosi paljon kaikkia juttuja. Sellaisia ison maailman juttuja. Musta tuntuu, että mä en oo nähnyt yhtään mitään. Samat kuviot vaan. Hei, mitä sä teet? Mehän pitää olla selvinpäin. Älä selitä. Mä olen juonut viime vuosina niin paljon, että yksi iltailut on vain suunta parempaa. No eikä se nyt yksi pahaa tee. Saadaan paremmin nukuttua. Ja sulla on kitarakin mukana. Se on sellainen hyvän tuulen harrastus, en mä vakavissaan. Soittelen lähinnä kaikenlaista espanjalaista hippihommaa. Joo, on sulla hieno kitara. Joo. Sain sen Ullalta. Ai Ullalta? Joo, niin Ulla tosiaan. No soita nyt sitten jotain. Hippi. Hei, oliks Irakissa sota? Isä, abi. Ei olla Jannan kanssa väleissä oikein. No mikäs teille? Pitkä tarina. No, mulla on nyt viski loppu. Ehkä sä voisit kertoa lisää vaikka huomenna. No joo. Käydään nukkumaan. Toisaalta tuossa lähellä olisi kyllä baarikin. Joo. Mitä te täällä rymyy? No mitä ite rymyit? No me päätettiin lähteä baariin. Eiks meillä ollut puhetta, että ei alkoholia? Ei kato, Roppi haluaa käydä katsoa tyttöjä kylillä. Siitä paitsi, mitä te itse teette täällä? No okei, mekin ollaan menossa baariin. Oltiin vähän juttu tuulella. No, pitäisköhän meidän lähteä sitten kaikki? No mennään, otetaan yhden. Kyllä me kerätään. Ei jätkät, mulla oli tässä Calvadosta. No niin, laitetaan kiertoon. Jätkät. Mä oon kapteeni. Muutama sana. Kaikki tietää, että huomenna on tärkeä matsi. Yhdet vaan. Ja sit lähdetään pois. Ja Roppi pysyy poissa tyttöjen luota. Ja kaikki pysyy suurin piirtein selviinpäin. Eikä sanaakaan Snackersille, se ei tuu olemaan tyytyväinen. Rumpelikke! Mitä äijä? Ai Snackers, mitäs sä täällä? Solis nukahti heti kun päästiin huoneeseen ja Kuorsa on ihan tosissaan. Lähdin sitten yhdelle. Kastellaan, kastellaan, varpaamme rantaveteen kastellaan.
Kastellaan, kastellaan, rantahiekkaan kaadutaan ja rakastellaan. Biisi vaihtuu dingoon, levottomaan tuhkimoon, levollisina rinnan maataan. Ja jostain nousee laiturille suloinen levottomuus taas, ja meidät rantahiekkaan kaataa. Kastellaan, kastellaan, varpaamme rantaveteen kastellaan. Kastellaan, kastellaan, rantahiekkaan kaadutaan ja rakastellaan. Transistorista kun loppuu paristot, rannalle jää soimaan yö. Ja mitä pastori? Vieläkö tuntuu siltä, ettei usko riitä? Kyllä mä uskon ja mä oon ateisti samaan aikaan. Sitä on vähän vaikea selittää. Ennen kuin se lähtee enempää edes pohtimaan, pitäisi määrittää, että mikä se Jumala oikein on. Mitäs sinä? Uskotko? No mun Jumala on Saksan maajoukkuettakin. En mä oo tommosia koskaan miettinyt. Ehkä riparilla. Viime aikoina on kyllä tullut mieleen. Mun Jumala on elämä itse. Tai en mä tiedä. Mikäs sua mietityttää? No elämä itse. Niin kuin sä sanoit. Ja kuolema. No meni vähän vakavaksi elämälle. Mikä pappi? Olis hyvä jutella joskus. No mitä miehellä mielessä? Tämä alkoholi. Tätä menee mulla ihan liikaa. Mä joi koko pussimatka. Pullollinen viinaa meni siinä. No, saa sitä vähän reissussa rentoa. Mä oon tätä pullo viinaa päivässä reissua tehnyt jo pitkän aikaa. Yli 5 vuotta. Koska sulla ei nenä niin? Ei mulla ole. Anteeksi. Ei oo. Kato, aina kun mä näen jotain noin kaunista, niin onko ihan oikeesti silmät? Ei tässä moi. Moi. Hei, Roppi. Mitä sä nyt huidat siinä? Hei, mulla on juttu tää kauniin neidin kanssa kesken, että voisit se poistua? Onko teillä oikein juttu? Hei, kunhan vain pyydetäs kaunista neitiä tanssimaan. Miten? Lähetkö? Hei, Roppi, mene nyt pois. Hei, tää on vapaa maa vai mitä? Hei, mä voisin ottaa sun puhelinnumeron. No, ei sitten. Voi vittu, Roppi! Sä tulet taas hiekottaa mun peli. Mä olin just 2 sekuntia ehtinyt jutella tässä. Ja sit sä tulet taas jonain ritarina paikalle. Mä tuun hiekottaa sun pelin, niinkö? Kyllä! Häh? Sä hiekot mun ja Ullan suhteen? Hei, tajuut siitä on jo monta vuotta. Ja mä olin Ullan kanssa tasan 1 kesän. 1! Älä vaihda puheenaihetta. Mä rakastin Ullaa ja me oltais vieläkin yhdessä ilman sua. Ai ilman mua Ilman vai? sua oltais Tuskin! Oltais! Sä laitoit jotain meidän jätkeen juomaan. Ai saakeli!
Hei, jätkät! Lateo kadonsta ei löydy mistään! Hei Roppi, sä olisit ei voinut sanoa, että sitä Ulla ja sun jutusta. En mä voinut tajua, että se on teille niin iso juttu. Mennään nyt vaan nukkuu. Abil taitaa olla tuolla nainen. Vaikka eihän se olisi koko baarissa. Älä nyt päälle kaada, itse tuolla. Jätkät, tää ei oo nyt sitä, miltä tää näyttää. Tää ei tosiaan. Nyt pää kiinni, Lymy. Tää on just sitä, miltä tää näyttää. Ja sitä paitsi, mä olen onnellinen sun puolesta. Niin mäkin. Miten niin? No kaikki tietää, että sä oot homo. Oot aina ollut. Luultavasti sun vaimokin tietää. Mistä se sen tietäisi? No, onko teillä ollut hirveästi kanssakäymistä noin muuten kuin puutarhahommissa? Siitä voisi jotain päätellä. Hei, Snackers! Snackers! Soiko? Sukka, mikä ongelma sulla oikein on? No niin, mä kerkesin sittenkin. Pelit käyntiin. Missäs teidän muut jätkät on? Eiks ne oo täällä? Eiks ne tuolla pukkarissa? Nyt tää saa riittää. Teet on diskattu koko turnauksesta. Niin mut... Herätti ihan turhaa teidän takia. Jätkät! Jätkät! Rummenikki.
Information zu finden ist heute sehr schwer. Brehme, Alofs. Alofs, hat über die Außenbahn... Aina futista. No kohta toi telkkari on ihan kokonaan sun. Älä nyt suutu. En mä millään pahalla. Musta on vaan niin mukava, kun ollaan viime aikoina juteltu niin paljon ja ihan vakavissaan. Että voisiko olla kiva viettää iltaa ilman futista. Anna rakas. Sä oot kieltämättä ihan oikeassa, mutta jätkät tulee ihan kohta. Ollaan sit sen jälkeen kahdesta. Schön genommen von Herget. Direkt mit der Hacke, kein Abseits. Völler, Alofs, Tony Adams dazwischen. Eine gute Chance für den deutschen Kapitän Klaus. Mikä sulla oikein on, kun sä oot niin kauan siellä sairaalassa? Zweiter Eckball. Pierre Littbarski von der linken Seite. Mulla on toi. Und Ton. Au, schade. Schilden dazwischen. Littbarski schießt vorbei. Littbarski, ein Sportler durch und durch. Oletko se pitkään tiennyt tästä? Herget, Beardsley, Zweikampf. Mä kävin lääkärissä ihan muuten vaan. Tai siis sen takia, minkä takia me ei saada Jannan kanssa lasta. Sitten toi tuli ilmi. Sä oot sitten treenannut koko kesän syöpäkeuhkoissa. Sä oot ihan hullu. Tää syöpä on ihan hullu. Se on levinnyt molempiin keuhkoihin. Ei sitä hoideta enää. Oliko teillä sitä Calvadosta? Völler, schöne Körpertäuschung. Geht links vorbei. Rummenikke. Olisi ollut kyllä kiva pelata vielä yksi kunnon matsi. Ihan totta. Tyrittiin se turnaus oikein huolella. Se oli ainut, joka sinne meni. Se oli nukkunut koko yö. Muut oltiin ihan kattuveen. Musta ei ole kyllä enää pelaajaksi. Voittehan te jatkaa. Turnauksia tulee kuitenkin. Rämis ja Romis. Mulla olisi teille yksi pyyntö. Ihan mitä vaan. Janna ei ole varsinaisesti mikään autoihminen. No se osaa tankata ja siinä se sitten oikeastaan onkin. Mä ajattelin, että olisitteko te vähän kattonut sen perään. Vienyt autoon vuosihuoltoon ja sellaista. Kyllä me ne autohuollot hoidetaan. Mehän ollaan semmosia autoekspressejä. Ja kieliekspressejä. Ja sitä ei tarvitse tehdä ilmaiseksi. Mä oon jättämässä Jannalle rahaa. Mistä tuli mieleen, että mulla olisi sullekin yksi pyyntö. Totta kai. Niin meidän pitää lähteä hakemaan nyt siellä Pesoselta sitä ylitynnyriä. Mitä ylitynnyriä? Sitä ylitynnyriä, okei. Mä kuulin, että sulla meni puhelin rikki turnauksessa. Tossa olisi sulle uusi. Mitä? En mä vois sun puhelinta ottaa. Kyllä sä nyt vaan voit. Mut siihen liittyy yksi ehto. No? Vastaa tuohon puheluun. Mutta en mä edes tiedä, kuka siellä soittaa. No vastaa, niin tiedät. Robbi? Robbi Saras. Robbi? Siis mitä ihmettä? Mun vaan käskettiin soittaa tähän. Ulla? Ulla Nygren? Joo. Siis Ulla. No Ulla. En mä oikein tiedä mitä sanoa tähän. No en mäkään. Odota, late on vieressä. Hei, mut Robbi, mitä sulle oikeesti kuuluu? Tuotiin sulle tämmönen. Hei, mahtavaa. Kerrankin jotain kunnon luettavaa. Täällä on pelkkää roskalehtiä. Mites sä jakselet? No mitä itse jakselet? Mä kuulen, että sulla meni Liinan kanssa lusikat jakoon. No en viittis liikaa hehkutella, kun sä oot tommosessa kunnossa.
No hehkuta vaan. Luuleeko, että mä haluan synkistellä täällä? Lymy on nykyään yhtä aurinkoa. Totta jätkä. En olisi koskaan voinut kuvitellakaan, että pystyy olemaan näin onnellinen. Sä oot lymyilyn varjossa. Kyllä me se ollaan nähty kaikki. Mites Liina otti sen abijutun? Yllättävän hyvin. Me ollaan sen kanssa keskusteltu aika paljon ja yritetään säilyttää välit. Mutta kyllähän se nyt on vuosi jo tiennyt, ettei me suhteessa kaikki ollut ihan kunnossa. Mekin ollaan Jannan kanssa juteltu aika paljon. Se on varmaan ainoa hyvä asia tässä syöpähässäkässä. Mites Janna jakselee? Ihan hyvin kai. Ei se vaan oikein taida tajuta vielä tätä juttua. Se luulee, että mä kai jotenkin paranen tästä vielä. Mites, Lymy, kun tuolla Soliksella on kaikennäköistä lapsihässäkkää ja muuta kiirettä, niin voisiko katsoa vähän Jannan kanssa käytännön asioita? Joo, totta kai. Ihan mitä vaan. Jokainen nainen tarvii kuitenkin semmoisen kiintiöhomokaverin. Janna. Sori, mä olin nukahtanut. Mä luin just Saksan maajoukkueesta, miten ne voitti maailmanmestaruuden 2014. No mikä oli salaisuus? Henki. Sitä, että ne jutteli avoimesti. Ja kaikki oli sitoutunut ja kannusti. Henkimaailman jutut. Aika arkisia ihan ne on. Miten sä voit? Onko sulla kipuja? Ei just nyt. Ne lisäsi taas morfiinia. Mä näin unta, että mä pelasin futista isän kanssa. Mä olin ihan pikkupoika. Pikkupoikahan sä oot vieläkin. Se toi mulle kerran Saksan pelipaidan Meriltä, Hampurista. Sitten kun se oli maissa, me pelattiin futista puistossa. Isästä puheen ollen, voisiko se soittaa sille papille, Maakalliolle. Mä ajattelin, että ehtoollinen ei kai se olisi niin huono juttu. Ihan vaan kolmistaan. Jotain sen suuntaista mä ajattelinkin. Amarone. Tähän maksaa Alkossa joku yli 40 €. No ihan vaan, et jäisi hyvä maku suuhun. En mä halua lähteä vielä mihinkään. En mäkään halua, että sä häivyt yhtään mihinkään vielä. Mä putoin. Ei mun kuulu potkasta tyhjää. Hän on niin hyvä. Sori. Jännittääkö? Vähän. Voi anteeksi. ei se mitään. Oi ei! Mä en tajua, että sä muistit tän meidän vanhan paikan. Totta kai mä muistin. Mä muistin jopa tän viini. Rieslingiä. Muistatko, kun lintsattiin täällä aina lukiotunneilta silloin tälleen? Silloin tällä. Pikemmin koko toukokuu. Mun isä oli niin raivona, kun se sai tietää. Joo. Sun isä vihas mua muutenkin jo sen verran, että... Sä olit, kato, niin pahis. Pahis? Ootko sä vielä? En mä tiedä mikä mä oon. Välillä vaan vähän ehkä eksynyt. Et sä oo eksynyt. Ainakin mä löysin sut.
Sulla on vielä toi kitarakin. Ootko soitellut? No, jotain silloin tällä. Entä itse? Onko tehnyt vielä biisejä? Oon mä välillä. Vaikka on koittanut aikuistua ja unohtaa kaikki musiikkihaaveet. Hei, laula joku. En mä tiedä. Laula nyt. Mä voin säästää. Ok. No, tää kertoo yhdestä tyypistä. Saatat tunteekin. Mulla on itse asiassa soinut täällä puhelimella. Missä sä meet näiden vuosien jälkeen? Mitä sä teet? Keitä sä tapaat? Ootko sä vapaa? Sielläkö meet, mistä unelmoit nuorena kerran? Vieläkö haaveet eteesi teitänsä avaa? Vaikka sut menetin, jokin sinusta kanssani jatkaa. Missä sä menetkin, hyvää matkaa. Joskus sua mietin, näinä iltoina tummenevina. Muistojen liekit hämärään lohtua valaa. Mitä jää talteen näiltä lomittaisilta teiltä? Kuvia ja kirjeitä, jotka eilistä raolleen avaa. Vaikka sut menetin, jokin sinusta kanssani jatkaa. Missä sä menetkin, hyvää matkaa. Vaikka sut menetin, jokin sinusta kanssani jatkaa. Missä sä menetkin, hyvää matkaa. Kiitos pappi, se oli tosi hieno siunauspuhe. Varsinkin se, mitä sä sanoit Saksasta ja siitä, kuinka ne on aina altavastaajia. Mutta sitten hyvä joukkuehengen voimin yleensä menee tosi pitkälle turnauksissa. Se kosketti. No 2018 kisat oli pikkasen poikkeus, mutta en mä siitä jaksa läpitä sen. Se oli täydellinen ihan just noin. Romis ja Rämis, mulla olisi teille vielä yksi juttu. Ai, tää on tullut kaapista ulos. Laten toiveesta on autellut Janna näissä hautajaisten käytännön järjestelyissä. Ja Late viedään seuraavaksi tuhkattavaksi ja urna laskoisi 2 viikon päästä. Mitä se tarkoittaa? Se on yleensä hyvin vapaamuotoinen tilaisuus ihan vaan lähiomaisille ja siinä urna lasketaan haudalle. Mulla ei ole nyt autoa, kun se meni Liinalle avioerossa. Mietin semmoista, että olisiko teidän mitenkään mahiksi hakea se urna ja tuoda sitten tänne hautuumaalle. Totta kai. Meillä on se vanha letukka, mikä voitaisiin kunnostaa. Joo, niin on. Hei, Late saa sillä lopulta semmoiset oikein niin kunnon kyydit.
Kiitoksia. Oli tosi kaunis tilaisuus. Kiitoksia teille, oli todella kaunis esitys. Kunhan nyt yritin nuotissa pysyä. No, vaatimattomuus kaunistaa, mutta esitys oli kyllä todella kaunis ja koskettava ja Roppikin pysyi hienosti vireessä. Hyvin sanottu. Tämän Aino on saanut minut ihan uuteen vireeseen. Annapas tännekin vähän sitä tulta. Onko pappi alkanut polttaa tupakkaa? Eikö sä lopettanut vuosia sitten? Tupakka sai jäädä jo, mutta nyt saa jäädä nämä papihommat. Siis hetkinen. Joo, Matin lopputili. Mä ajattelin, että saatetaan yhdessä late vielä viimeiselle matkalle, mutta nyt nämä mun papihommat saa jäädä. Oho. Mitäs sitten seuraavaksi meinaa? Maailma on auki. Late. Harmi, ettei pidetty enempää yhteyttä. Oltais voitu pelata se turnaus ees kunnolla. Laten vikat matsit. Niin. No mut hei toisaalta. Parempi hei myöhään kuin ei milloinkaan. Mitä sä tarkoitat? Niin, että Latehan on sulla tuossa vielä sylissä. Niin? Niin, että käydään vielä pelaamassa yksi matsi. Laten viimeinen matsi. Häh? Joo. Hei, mä oon tosissani. Better Late than ever. You know. Muistatteko lapsena, miten kaikki kunnon isot nurmikentät oli kiinni? Sadettimet vaan kasteli tyhjää kaiket kesät ja jouduttiin itse pelaamaan hiekalla polvet ruvella. Kenttämestarit sai raivareita, jos me pennut uskallettiin joskus kiivetä aitojen yli. Rämiksen mä tapasin ekaa kertaa 7-luokalla koulun pihalla. Sillä oli mukana joku kaupan muovikassi. Kysyin mitä siinä on ja se näytti. Mopon moottori. Oli sitten meidän molempia koulupäivä siinä. Mentiin Rämiksen isän talliin rassaamaan. Roppin mä tapasin ala-asteella 3. jälki-istunnossa. Roppin jälki-istunto piteni vartilla, kun se lähetteli sieltä jotain lappuja Jonnalle. Ja Jonna oli siis jo 6. eikä todellakaan kiinnostunut mistään tällaisista räkänokista. Pojat! Meillä on sitten vastassa tänään oikein ammattilaisjoukkue. Mä maksoin niille 40. Meillä on tänään myöskin ammattilaistuomari. Ei, mutta Snackers on ollut meidän valmentaja. Eikö se ole pikkusen puolueellinen? Niin on, mutta se on valmentanut myöskin SC Pulteria aikana. Se on tasapuolisesti puolueellinen. Laten muistolle! FC Nuilike! Soliksen kanssa meillä taas oli semmonen diili joskus 9-luokalla. Se antoi mun luntata enkun kokeessa. Kattokaa, mun piti ehdottomasti nostaa keskiarvoa. Mä puolestaan hommasin sille viskiä. Sitä oli meillä aina paljon, kun isä oli käynyt merillä. Niin ja Romis. Romis oli taas oikeastaan vaan Rämiksen pikkuveli, kunnes yhtenä iltana tutustuttiin sitten vähän paremmin. Eihän se edes osunut mun käteen. Ja vaikka nyt olisi vähän osunut, niin se oli ihan vahinko. Niin ja jos ei nyt ihan vahinko, niin ei se vaikuttanut peliin. Niin ei ainakaan nyt mitenkään ratkaisevasti. Niitä ei ainakaan aivan erityisen ratkaisevasti. Niin. Joo. Yksi lättä, eli siis Juhani, joka oli sairaan iso jätkä. Luulin, että mä olin varastanut sen sätkät. Ei mulla ollut tietoa koko asiasta, mutta ei se lättää kiinnostanut. Se jahtas mua koko illan ostarin takana. Romis kuitenkin putkatti siihen väliin jostain. Ja luultavasti pelasti mun nenän muodon. Ja maakallio. Maakallio äidillä oli iso varastorakennus, jonne kulki sähköt. Viriteltiin sinne pattereita ja tehtiin siitä sellainen roikuskelupaikka. Kerran järjestettiin oikein bileetkin.
Tehtiin boolia ja Maakallio toimi tiskijukkana, eli soitti C-kasetille nauhoitettuja radiohittejä. Oli jopa saatu muutama tyttö paikalle. No, se homma loppui sitten valitettavasti lyhyen yhteen, ei edes kovin isosti levinneeseen tulipaloon. Lymy. No, lymy on meistä varmaan järkevin ollut aina. Kerran esim. Heiteltiin lumipalloja koulun pihalla. Yksi lymyn pallo osui vahingossa suoraan välituntivalvojaa takaraivoon. Jouduttiin kaikki siitä rehtorin kuulusteluihin. Paitsi tietysti itse lymy. Koska rehtorin sanoin, Tero Tuominen on niin hyvä luontoinen, ettei varmasti osallistuisi mihinkään tällaiseen. Jätkä, onks Avi kunnossa? Ei se pelata kyllä pysty. Hei, mulla on idea. Idea? Joo, näitä on kuultu Rämikseltä ennenkin. Ootte valmiita voittaa matsi? Latte on. Eikä mennä! Hei, mitä sä teet? Sinun Latte, meidän vaihtopelaaja. No eihän toi voi olla sallittua. No kyllä voi. Eiks vaan? No sääntökirjoissa sanotaan, että kentällä saa olla 6 pelaajaa. Mutta ei siellä mitään elävistä puhuta. Niin, siis pallo vaan peli. No niin, tyypit. En mä tiedä, onko mulla tästä enää mitään kauheasti fiksua sanottavaa. Paitsi FC Rummenigge! Late, sä et sittenkään potkassut tyhjää. Näiden paitojen päällä on numero ja nimet. Alla iho ja lihaksisto ja lujaa lyövät sydämet. Kalkkiviivojen väliin mahtuu äärettömyys. Viheriöillä versoo ikuinen ystävyys. Matka ihmisen luokse syötön mittainen on. Kosmoksen perusmuoto on pallo, sanoi aikoinaan Platon. Syötä pallo peliin, pääset mukaan itsekin. Ja niin kuin sanoi Galilei, kaikki pyörii sittenkin. Tuuletetaan, juostaan pitkin kentän laitaa. Tuuletetaan, noustaan vasten katsomon aitaa. Tuuletetaan, tää paita kantaa meitä. Me kannamme tätä paitaa. Säärisuojat ja plääkät, sääret suorat tai väärät.